Hyvää päivää. Aksu täällä taas terve. Tällä kertaa video mun kesäsuunnitelmista. Elikkä tossa 14. päivä mä menen Oromyllyn lastenleirille Isoseksi. Eihän siinä. Sitten sen jälkeen tulee Oron juhannus. Ja sitten mä menen Aerosoft-leirille, se kestää viikon. Sitten mökillä chillailen, uin, grillaan. Ja niin on muuten. Mä täytän 13. päivä 18. Se on kunnioitettava ikä. Kyllä. Mut siis mitäs muuta vielä? Ai niin. Barcelona muuten voitti finaalin. Ja mestareiden liigan. Mut siis... Mitäs muuta mä vielä keksisin? Ideat alkaa olla loppumassa, kun tänään tehnyt kuitenkin jo 3 videoa, että... no tässä vois kyllä nyt tehdä semmosen avautumisen jostain. Hitto kun nyt taivot lyö tyhjää. Mä en tiedä, että mistä mä nyt kuvaan. Ehkä nyt mä vaan pölpötän tässä jonkun aikaa ja... En tiedä. Mut siis... no mun huone on tämmönen. Perus kiva huone. Tämmönen. Täällä on mun konttori, missä mä aina editoin nää videot yms muut. Sitten mitäs muuta mä nyt sit vielä keksisin. Ootas. Ottakaas. Mitäs muuta? Vielä jotain pitäisi. Pitkiä videoita pyydettiin. Ettei tulisi hirveetä spämmiryöppyä. Mut kiitos muuten kaikille niille, jotka on antanut minulle rakentavaa palautetta. Koska ilman niitä minä olisin aika varmasti lopettanut jo. Ettei olisi tullut päivässä ihan näin paljon. Rakentavat palautteet todellakin auttoi minua tässä paljon paremmin. Kiitos siitä. Kukas tää nyt oli? Janille. Se itse asiassa auttoi mua aika paljon näissä kuvausjutuissa. Sitten... Mitäs muuta vielä? Hei, ai niin on muuten. Harvoilla on tikkataulu. Omassa huoneessa. Onko mä ainoa tubettaja, jolla on tikkataulu omassa huoneessa? En tiedä. Mutta ne sitten ne kommentteihin, jos joku tietää, että onko ainoa, jolla on tikkataulu. Dartsitaulu omassa huoneessa. Kello on 25:02. Eikä väsytä vielä yhtään. Äsken olin kavereiden kanssa tossa Kypessä ja sit sanoin, että rupean nyt kuvaamaan vähän pidempää settiä.